Moi! Taas tosi pitkästä aikaa. Mä en muista milloin viimeksi mä oon pitänyt tätä kameraa kädessä. Ja nyt alkaa siis What's in my puhelin. Mun puhelin on tässä. Se on vähän muuttunut mun viime näkemästä. Se on tämmönen. Tässä on tämmösiä tarroja. Sitten täällä tosellakin on. Tässä on tämmönen käynnistysnappula, mutta mun ei tarvitse, koska tää kuori avaa tän näin. Oho. Tässä on mun puhelimen eka sivu ja itse asiassa mulla on tullut WhatsApp-viesti, käydäänkö katsomassa. Siellä Usva on vastannut mun ääniviestin ok. Ei siitä sen enempää. Tässä on minun eka sivuni ja mun puhelimen näyttö on tosiaan rikki, mutta se ei näy kamerassa. Täällä on kaikki Googleen liittyvät jutut. Tässä on pelit. Tossa on kaikki appit, jotka turhat Microsoft-appit. Ja työkalut. Ja tässä on kaikki YouTubeit ja kaikki. Oho, puheen sammu. Tässä on kaikki YouTubeit ja kaikki omat videon. Kaikki. Oho. Tässä on asetukset. Google toi juttu. Kamera. Playkauppa WhatsApp. Sitten mulla on tämmönen taustakuvasovellus. Täällä on erilaisia taustakuvia. Mä voin näyttää miten ne asennetaan. Siinä on tommonen kukka. Tää on tosi hieno. Sun pitää painaa sitä kuvaa, minkä sä haluat. Painat tästä set as wallpaper. Sitten se tässä vähän lataa sitä näin. Sitten sä voit valita, että laitat sä alkunäyttöön, lukitusnäyttöön, alku- ja lukitusnäyttöön. Vai sitten WhatsAppin profiilikuvaksi. Mä laitan nyt alku- ja lukitusnäyttöön. Sittenhän tulee tämmönen, jos haluat jotenkin muokkailla sitä, pistää valotusta tai kohtia. Sitten kun sä oot muokkaillut sen, niin painat tuosta. Ja se laittaa sen. Yeah. Tadaa! Ja sitten mulla on tosiaan täällä vielä kaikki puhelin yhteistiedot.